että mä oon luvassa. Tiedät, yksikin säde vielä ja mä oon entinen. Jotenkin mä pääsen suojaan ja mitä tekee paronikon pahista? Se alkaa puhua. Se alkaa pitää puhetta. Niin joku ulkoa opittu puhe, kuinka mä oon heikompi kuin se ja kuinka säälittävä mun puolustus on. Kuinka maailma on kohta sen jäljellä. Älinä. Älinä. Siis äijällä on mut tarjottimella ja se vaan jälähtää. Jatketaan tätä, niin jää. Tuli palo eli jatketaan.